Moikka! Tällä videolla laitetaan kaseen kettingit. Siinä olis kettingit. Ja siinä traktori. Ja isä. Käsit sieltä. Ja sä yritit ottaa sen narun. Ei voi päästä. Thank you.
saadaan vähän selvyyttä, että mikä tulee minnekäkin. Nämähän on sellaiset, miksikä näitä kettinkiä sanotaan, on sellaiset kevyt. Niin, kun nämä nyt ei ole oikein varsinaiset liikenneketjutkaan. Joo. Mutta nämä on nyt tällaiset. Mutta ei ainakaan mikään mettää tarkoitettu. No ei kyllä niin. Kun ei täällä nyt missään mettäisikö vaihdakaan. Ja liikennekettingit on vielä jotkut erilaiset sitten. Ne on sitten vielä erilaiset, niin. Kun nää. Kyllä ne tähän aika sopivan kokoiset on, mutta tota. Nämähän oli käytetyt silloin, kun sä ostit. Niin oli, niin. Mistäs tämä nyt laitettaisiin sitten? Eikö se sen nyt mahu tuonne? Onko se nyt vääntynyt sen verran toi? No toinen menee, mutta tää toinen ei. Se on sitten varmaan vähän. Ei se nyt sinne sit suostu menemään. Se kiristyy siitä. Joutas toi pätkä sitten pois, jos se menee tonne asti. Saa tosta kun ottaa ton jatkon auki, niin sä saa ton pätkän pois siitä. Ai siinä on jatko. Tossakin on tuolla samanlainen. Niin siinä onko siinä joku sokka? Niin siinä on toi tappi, mikä pitää lyödä ensin tonne. Joo. Niin sitten lähtee pois siellä. Joo, joo.
Tuli se nyt aika. Aika nätisti istu. Pikkasen kun ajan sitä, sen näkee kuinka ne istuu. Niin, ne asettuu. Se sitten asettuu vähän paremmin. Siinä videolla kun sä vorttiin laitoit, niin joku muisti mainita, ettei päässä ole liian tiukkaa kalaa. Sekään ei ole hyvä. Pitää olla sopivassa. Sopivassa tiukkuudessa tai löysyydessä. Tuliko ne nyt sitten oikein päin? Että tämä lukko sohki. Se niin kuin menee toi eteenpäin, eikä tää elä. Joo. Niin kuin tosta saisi ton pois, mutta onko meillä... Milläs? No, otetaan tää toinen puoli, jos tää saadaan. Se oli siellä paikallaan. Se oli siinä. Onkohan siinä käynyt silleen, että se on kans vähän, että se ei lähde sieltä? Se ei vissiin taida lähteä sieltä niin. Mut tän nyt saa käymään tän. Aha. Kun sen saa tuosta päästä. Juu. No sittenhän sit ei tarvinnut käydä entraamassa. Taas sellainen keli, että ollaan plussan puolella niin vähän kuin jostain kohtaa joutuu useamman kerran ajaa samaa paikkaa, niin kyllä tulee niin liukkaaksi, että just tuolla kun laaka silloista rehua ottaa, niin siinä kun sitä on melkein sitä samaa jälkeen vaan siinä tulee. Eihän täällä nyt paljon mitään muita hommia sitten olekaan talvisiin. Siis tällä kasella, kun sitä rehun ottaa. Ja jos sä joskus käyt hakemassa sitä kaurakuormaa. Niin, siinä työt meinaa on. Vähissä on. Että joku...
moni aina niitä videoita odottelee, niitä konehommia, niin kun ne on vähän talvella meillä vähäisemmässä. Ei silloin voi videokaan. Kun vortin perässähän on sitten linko yleensä talvisin. Viime talven se ei kertaakaan lingottu. Kyllä mä vissiin yhden. Vai yhden kerran? Kai kaksikin. No mut ei kuitenkaan sitäkään hommaa sitten. Tänä talona ei ole vielä aurattu kertaakaan. Ei. Se jonkun verran kyllä on, että jos menis tota pakkasen puolelle, niin vois jo ajaa. Nyt on ihan suojan puolella. Niin, se tulee se sitten se märkä sieltä esille ja sitten kun se jäätyy, niin sitten se on liukasta. Joo. Varttuu sen aikaa, että... Onko se mistä? Menisikö se pykälä? Pienet on sakkelit tässä. No on kyllä niin aika turhat, että... Kun ei siinä oikein isompi. Isompi siinä ei oikein käy. Mutta jos nyt pihassa ja vähän tuossa tiellä... Tuosta on mennyt vielä poikki toi. Ai niin onkin joo. Mut jos tuolta nyt tulis se ylimääräisen, saatais se irti sen. Tuolta saatais. Tän pätkän ottaa pois. Saatais irti toi kappi. Lyödäänpä se nyt sitten takaisin, että se... Ei huku. Hukkuu kaikki yhtä aikaa. No, olkoon sille. Täällä päässä on tämmönen. Niin, se on. Onko se nyt sitten oikein? Tietysti jos sillä metsässä ajaa, niin silloin sillä voi olla jotain merkitystä, mutta mun mielestä sillä nyt ei ole suurta merkitystä.
Otetaan tuo nyt vielä talteen tuohon. Sitten kun se huono päivä koittaa, niin sitten on edes huono. Olisiko ne nyt sitten siinä? Tuossa ei ole kuin yksi lenkka pituutta liikaa, niin se ei tarvitse mitään. Joo. Semmosta. Niin.